Mikä täällä haisee? Ihan kuin joku olisi paskantanut. Ei oo Rainbow, ei todellakaan Rainbowt haise tälle. Noniin. Pitihän se arvata. Pitihän se arvata. No niin, sieltähän se löytyi tähän remonttihässäkän keskeltä tää paskasaavi. Jos ihmettelet, että missä nämä kaikki leffat on tähän levitelty pöydälle ja hyllytkö on väärässä järjestyksessä, niin se on semmonen homma, että tässä kämpässä on tämmönen sähköremontti meneillään, sitten nämä sähköäijät pitäisi huomenna tulla kytkeen uusia datakaapeleita tohon, niin mä pikkusen joudun siirtämään noita hyllyjä sitten äijien tieltä sitten. Ja sitten jostain kumman syystä aloin haistaa tämmöistä paskaa ja sitten sieltähän löytyy satana paskahajoinen paskasaavi ja katsotaan nyt sitten miten paskaa täällä on. Hei. Oi. Ronald Emmerich-elokuva Moonfall vuodelta 2022. Tämä taitaakin olla Paskasaavin uusin elokuva, mitä on koskaan käsitellyt. Ja tämä oli semmoinen elokuva, mikä itse asiassa on aikaisemmin nähnytkin kyllä. Katsottiin se Catchmatchin ja sen poikien kanssa sitten silloin heti tuoreeltaan, kun tämä tuli 2022 varmaankin, muistaakseni Netflixistä, mutta sitten katsoja, jota nyt en muista kuka sitä lahjoitti, mutta erässä näistä lahjoitusboksista, mitä meikäläisille silloin tällöin tulee, niin siellä oli tämä Moonfall ja ajattelin, että pidän sen nyt tätä ohjelmaa varten sitten, koska mielestäni tässä on paljon puhuttavaa. Ja nyt kun katselin tämän uudestaan, niin totta perkeleessä tässä on aika helvetistikin puhuttavaa, jumalauta jo. Tosiaan ohjauksesta vastaa Ronald Emmerich, joka on sitten ehkä eniten tunnettu tuosta elokuvasta Independence Day, mutta onhan se tehnyt sen mestarillisen jatkoosankin kyllä tämä sama mies ja sitten sen 2012 elokuvan, jos en väärin muista, ja Day After Tomorrow ja kaikkea tämmöistä. Selvästikin tämä Katastrofi on sitten tämän Ronald Emmerichin ominta aluetta. No kyllähän se kyllä teki ton Universal Soldierin, mikä lienee kyllä hänen paras filminsä. Minun mielestäni sitten kyllä. Tässä leffassa näyttelee Patrick Wilson, Halle Berry ja John Bradley, eli toi Patrick Wilson on ehkä eniten tunnettu niistä kummitusfilmeistä, mikä Insidious ja nää, jos en nyt ihan väärin muista, ne ei ole todellakaan mun suosikkielokuvia, ei saakeli, ei todellakaan. Halle Berry tietysti Oscar-voittaja Hirviön pallosta, eli Monsters Ballista, ja tietysti Bondista, kun tulee sieltä meren kätköistä saakeli, ai, kaikkien suosikkikohtauksia. Sitten tää John Bradley taitaa olla ensimmäinen elokuva, missä se on nähnyt, mutta sehän on tosta Game of Thronesista, on se sitten se semmonen pullempi poika sitten, niin tässä se on myös sitten näyttelemässä, joo. Siis ei vittu. Siis, ohoja. Tämä elokuva tuotettiin pääosin kiinalaisella rahoituksella ja tämä on ehkä yksi kaikkien aikojen kalleimmista independent-tuotannoista ja tarkoittaa sitä, että tämä on tehty studiojärjestelmän ulkopuolella, siis Hollywood-studiojärjestelmän ulkopuolella ja tämän budjetti oli $150–160 miljoonaa ilmoitettu, give or take, ja siihen ei lasketa mainontaa eikä mitään ja tämä floppasi ihan sikapahasti, tienasi vaan $60 miljoonaa, mutta mistä mahtaa olla kyse? Miksi ei ihmisille kelvannut tämmönen Moonfall-elokuva? No niin. No mutta elokuva kertoo siitä, kun tää alkaa avaruudessa, kun ne tekee jotain tämmöistä satelliittiremppaa siellä sitten ja vähän lauleskelee tällä ja siinä tulee heti semmonen niin kuin mulle fiilis, että niin kuin, onkohan se nyt niin, että tiedätkö, tää satelliittiremontti on niin triviaalinen työtehtävä NASAlle, että siellä niin kuin voidaan vaan rillutella ja lauleskella ja puhua ihan muuta kuin siihen tehtävään liittyen. Mä voisin kuvitella, että toi on äärimmäisen niin kuin tarkkuutta vaativa ja vaikea operaatio, että siellä ei niin kuin mennä pelleileen tollaan. Tietysti mä en ole NASAlla töissä, mä en voi siitä mennä takuuseen, mutta niin kuin, kuulostaa aika letkeeltä niin kuin NASA-työskentely. Joo. No siinä on se tosiaan Patrick Wilson, jolla hahmon nimi on Brian Harper ja Halle Berry on siellä kapteenina täällä sukkulassa sitten ja se oli Joe Flower on toi Halle Berry. Mulla on tuolla lunttilappu sitten, koska on tunnetusti vähän heikko muistamaan nimiä sitten, niin
siellä ne on sitten ja yhtäkkiä satana tapahtuu uskomattomia. Sinne tulee semmoinen parvi semmosia niinku nano-olioita, nano-otuksia, mikä kiertää niitä äijä. Yksi niistä äijistä kuolee, se joku random tyyppi kuolee siinä. Ja Juman kautta Patrick Wilson saa hirveät traumat ja sitten Halleperulta lähti taju kankaalle. Patrick Wilson kätisesti sitten joutuu sukkuloimaan sukkulan takaisin maan pinnalle. No eihän siellä sitten kukaan usko tätä tarinaa NASAlla sitten näistä avaruusnanoboteista. Ja 10 vuotta sitten myöhemmin tarina siirtyi eteenpäin ja ilmeisesti siitä vieläkin puidaan siellä sitten. Oliko se niin, että se tehtiin se päätös sitten? Että se oli tää niinku, vähän niin kuin hulluksi leimattiin tämä Patrick Wilsonin esittämä hahmo, niin, ja sitten siirtyy aika 10 vuotta eteenpäin, mutta se nyt ei ole kauhean tärkeää tässä. 10 vuotta myöhemmin sitten alkaa kuussa tapahtumaan kummia, nimittäin siis sen kiertorata alkaa niinku pienenee ja jumalauta, sieltä jotain pöhinää näkyy kuun pinnalla. Mitä ihmettä siellä tapahtuu? Siellä kaikki NASA-äijät on ihan kuseessa, että mitä vittua, mitä täällä nyt tapahtuu, että niinku se, ja joku niinku keksii, että ei vitsi, että kuu meinaa kohta meinaa törmätä maahan. Voi vitsi, mitä siinä nyt tehdään sitten? Sitten samaan aikaan sitten tämä John Bradleyn Game of Thrones -äijä niin esittämä Casey Houseman, joka työskentelee siivoojana ja sitten salaa käyttää semmoista avaruusteleskooppia. Ja se on niin kuin koko ikänsä tutkinut jotain kuuta ja se on tehnyt tämmöisen teorian, että kuu on tämmöinen megastrukture. Ja tämä sana, muistakaa megastrukture, se sanotaan tässä vaikka kuinka monta kertaa, siis niin kuin nämä on varmaan nähnyt ison vaivan nämä käsikirjoittajat, että niin kuin ne selittää, että mikä on megastrukture, että niin kuin tyhminkään katsoja ei varmasti niin kuin jää niin kuin ihmettelemään, että mikä ihme se on. No megastrukture tarkoittaa semmoista niin kuin planeetan kaltaista tai planeetan kokosta tai jättimäistä rakennelmaa avaruudessa ja tämä Juman kautta Casey Houseman, eli John Bradleyn esittämä hahmo, niin se on sitten keksinyt, että kuu saattaa olla tämmöinen megastruktuuri niin kuin muinaisen sivilisaation rakentama, ja totta perkeleissä se onkin oikeassa. Se on niin kuin sisältä ontto se kuu. Mutta nyt jostain syystä sitten on sitten tilanne niin, että kuu meinaa tippua maata kohden ja sittenhän siihen tarvitaan sitten tämä Patrick Wilsonin esittämä Brian Harper avaruussukkulan puikkoihin syystä, että en tiedä miksi, että he menee kattoon niin kuin tänne kuun pinnalle sitä, että niin kuin mitä siellä tapahtuu. Ihan niin kuin se auttaisi. Mitä se auttaisi? En mä tiedä. Ja samaan aikaan kello tikittää Juman kautta, että niin kuin tämä armeija on meinannut niin kuin meinaa tehdä sillä lailla, että ne ampuu ydinaseita kohti maata, kohti tippuvaa kuuta. Mitä hyötyä tästä olisi? Se on sama kuin sä ampuisit vesipistoolilla, tiedätkö, lähestyvää panssarivaunua. Niin kuin se ei vaikuttaisi yhtään mitään. Sitten Halleberry, tämä Joe Flowers, sanoo, ei vitsi, älkää nyt Juman kautta ampuko ydinaseita, koska säteily. Mitä väliä sillä olisi, jos kuu törmää maapallolle? Mitä väliä sillä olisi? Kuinka paljon säteilyä sieltä? Siitä ei jäisi mitään jäljellä. Mistään elävästä maanpallolla ei jäisi mitään todellakaan jäljellä. Mutta jostain syystä tämä on niin kuin iso asia, tämä plot point, että kello tikittää, että armeija typeryydessään meinaa sitten laukasta ydinaseet kohti tippuvaa kuuta. Okei. Mutta sitten tässä on niinku semmoinen lieveilmiö vielä, että kun se kuun kiertorata putoo koko ajan, niin sitten se niinku palasia tippuu siitä kuusta niinku maan pinnalle. Aiheuttaen näin niin kuin hirveitä räjähdyksiä, meteoriittisateita ja tällä. Ja jopa niin, että painovoima nostaa niin kuin, tiedätkö, ihmisiä, autoja ja jopa niin kuin valtameret niin kuin, tiedätkö, yläilmoihin, aina kun se niin kuin, tiedätkö, kuu lähestyy. Siis tää on uskomattoman naurettavaa elokuvaa. Siis mä nauroin ääneen monta kertaa. Ja se Neil deGrasse Tyson, tiedätte sen astrologia-äijän, niin se kuulemma oli sanonut tästä elokuvasta, että tämä rikkoo per minuutti niin kuin enemmän niin kuin yleisen logiikan lakeja kuin esimerkiksi Armageddon. Mä oon ihan varma, että se on oikeassa kyllä, että niin kuin tämä tekee jatkuvasti sitä. Siis näissä tapahtumissa ei mitään järkeä, että niin kuin, tietysti ennen kuin mä menen näihin yksityiskohtiin, niin tietysti pitää se selittää, että totta kai täällä
Brian Harperilla, eli Patrick Wilsonin esittämällä hahmon niin astronautilla, niin kuin, sillä on tietysti poika ja se on joutunut kahnauksiin lain kanssa ja ex-vaimoon ja pitää niin kuin sitä ja tätä lasta viedä turvaa ja siellä on uusi niin kuin, tiedätkö, aviomies tällä ex-vaimolla sitten ja sillä on lapsia. Ne menee sitten Aspenille vai mihinkä Rocky Mountainsiin menee pakoon tätä kuuta, ihan kun se jotain auttaisi. Mä en tiedä, mitä se auttaisi. Ja niin kuin myös se, että niin kuin missään vaiheessa mä en saa mitään riidiä kenestäkään, että kukaan olisi oikeasti huolissaan tästä. Niin kuin, että niin, kukaan olisi vitun paniikissa, että hei, kaikki maailma tulee loppuun tässä niin kuin 2 päivän sisään tältä planeetalta. Ei, siis tää on niin sillä että okei, me mennään niin kuin piiloudutaan, että, niin, vähän niin kuin me pommisuojaan menisi, että siellä on niin kuin iso pommi putoamassa, niin mennään pommisuojaan tai jonkin sortin niin kuin hirmumyrsky olisi tulossa, että ikään kuin, sitä voisi paeta jotenkin. Mä en saa mitään riidiä kenestäkään ja mä niin kuin oikeasti pinnistän aivojani yrittää miettiä sitä, että kuoliko tässä ketään elokuva? Mun mielestä ei. Tässä ei näytetty ketään hahmoa, joka olisi kuollut. Ei ainakaan ketään, jolla oli puherooli. Tiedätkö? Saattoi olla, että siinä kun siellä oli semmoinen armeijaporukka, mikä on siellä Rocky Mountain siellä kallion sisällä, tiedätkö, niin kun operoi näitä ydinaseita, jolla on vitusti hyötyä, niin siellä sitten kun se sortui se bunkkeri, niin siellä saattoi, että siellä tyyppejä jäi niin sortuvan romun alle tai jotain, mutta ei nekään välttämättä kuollut. Niin kuin, siis, näin. Tää on niin kuin just tämmöinen tyypillinen nykyajan paskafilmin, tiedätkö, että siinä mielessä, että hirveästi tuhoa, niin kuin, siis kaupungit hyökyaaltoja tulee, vettä tulee ovesta sisään, purjevene tulee hotellin ovesta läpi tällä, mutta ketään ihmistä ei nähdä niin kuin, edes hädässä niin kuin missään. Niin kuin, siis, taas niin kuin järjettömät tuhot, niin kuin varmasti 3 miljardia ihmistä olisi kuollut niin kuin tämän elokuvan tapahtumien aikana niin kuin vähintään, saatan. Puhumattakaan niin kuin pysyvästä vauriosta koko niin kuin maapallon ekosysteemille ja kuulle. Ja mitenkä se muuttaa niin kuin sitä niin kuin, tiedätkö, kuun niin kuin, tiedätkö, suhdetta maapalloon, kun sen ilmeisesti massa on pienentynyt aika vitusti, koska sitä selvästi lohkeili isoja paloja pois, mikä tipatti maan päälle. Voi vittu. Siis niin kuin, nämä ihmiset, jotka on tämän tehnyt, ne ei tiedä ensimmäistäkään asiaa niin kuin mistä, mutta niin kuin, tai sitten ehkä tietää, mutta ei niitä vaan kiinnosta, tiedätkö? Tämä on ihan sama vittu, tehdään tämmöinen viihde-elokuva näin. Joo, vittu, okei. Tämä Patrick Wilson tosiaan ja Halle Berry lähtee avaruuteen, tai ne menee sinne Space Stationille, missä briefataan tämä tehtävä, että joo, sukkula lähtee avaruuteen näin. No sitten ne peruukin, että ei me pystytäkään lähteen, koska me ei saada tätä, se oli joku, että tämä hyökyaalto tulee, me ei keretä lähettää tätä sukkulaa ja kaikki muut lähtee vittuun sieltä avaruusasemalta, mutta sitten nämä pieni porukka jää. Ensinnäkin, mä en usko hetkeäkään, että niinku avaruussukkulaa voidaan lähettää avaruuteen niinku muutaman ihmisen toimesta, tiedätkö? Että siis siellä on joku syy, että siellä on satoja ihmisiä henkilökunnassa. Näin. Ja sitten toisekseen ne käyttää sitä niinku avaruussukkulaa, joka ne hakee museosta. Mä en oikein usko, että se on niinku, tiedätkö, lentokelpoinen. Sitten sattuukin niin sopivasti, että Donald Sutherland oli tullut kuittaamaan niin palkkasekin, niin varmaan helpoimmat vittu, mä en tiedä mitä se saa, mikä sen taksa on, $1 miljoonaa, ehkä se on 9 päiväksi tullut, ehkä korkeintaan 8 päiväksi tullut pyöriin sinne ja heittää niitä paskaa dialogia, mitä siinä on kirjoitettu, niin se kertoo, että on sitten armeija niin on keksinyt tämmöisen, mikä ZX-9, joku tämmöinen prototyyppi EMP-räjähdelaite, että tiedätkö, sillä pystyy niin kuin sitten tuhoon niin kuin mitä ikinä siellä on siellä kuussa, että siellä on niitä. Mä en oikein nyt yhtäkkiä ymmärrä, että mistä ne tiesi sen, että siellä kuussa edes oli mitään nanobotteja, tiedätkö, niin kuin. Ehkä se selitettiin siinä, ehkä se meni multa ohi. Niin tämä oli selvästikin liian vaativa elokuva kyllä meikäläis. Siis se, mitä tämä elokuva ei ole, se ei ole vaativa. Siis tämä niin monta kertaa selittää, tämä on expositio. Tämä selitetään monta kertaa kaikkia asioita. Megastructure, EMP, nanobots, kaikkea koko ajan selitetään. Ja sitten koko ajan hahmot kertoo, että mitä ne on tekemässä. Ja sitten se onnistuu. Vähän niin kuin se semmoinen, videopelivinkki, kun videopeli antaisi vinkin jollekin pelaajalle, joka ei niin kuin pääse eteenpäin, että hei, maybe you need to do this. Niin kuin, siis,
niin sitten maybe we need to do this niinku seuraavaksi, että se onnistuu tää meidän homma, että me saadaan niinku peruttua tää niinku kyseinen niinku vittu nanobottien hyökkäys. Siis vittu, siis en mä tiedä, niinku, siis millään ei ole mitään painoarvoa. Se nano, tai se vittu EMP-pommi, se vaan löytyy jostain, tiiäks. Sitten se voidaan niinku kätevästi suitsait vaan niinku asettaa tonne sukkulaan ja ne armeijan äijä, joka sattuu olemaan niinku tän Halleberyn ex-mies. Kuinka ollakaan, niinku, vittu, enpä olisi aikamoinen yhteensattuma. Niin se on sanottu, joo okei, mä luotan suhun. Mä annoin tän armeijan vittu elektromagneettisen pommin niinku täältä meidän varastosta, niinku, että sä voit kokeilla sitä, että kun meitä avaruuteen, niin kokeile mitä tapahtuu. Tai jotain semmoista. Sitten tää on oma lukunsa tää John Bradleyn tää pulkka Game of Thronesista, niin siis se ei vittu koskaan pidä turpaansa kiinni. Se koko ajan sillä on joku sarkastinen kommentti ja joku vitsikäs heitto niinku ihan joka asiaan. Ihan koko ajan. Se pilaa koko ajan niinku minkä tahansa kohtauksen, missä ehkä voisi olla muuten tunnelmaa. No ei ehkä kyllä tässä tilanteessa voisi. Se on jotenkin muuten pilattu niinku. Se on koko ajan niinku suupaltti nää, oh, I didn't see that one coming. Niinku siis niinku, tää niinku selvästi niinku näkee sen, että niinku Ronald Emmerich on, ja kumppanit, ne on innostunut näistä niinku, tiiäksä, Marvel-elokuvista sitten, koska kuulemma niissä on koko ajan niinku, heitetään joku sarkastinen vitsi, niinku, siis tällä, mikä kommentoi niinku, uskomattomia tapahtumia. Niin tää tekee ihan vittun koko ajan sitä. Ja se, mä oon, vittu, pidä nyt turpas kiinni edes välillä. Niinku, pidä vittu vähän aikaa edes vittu turpas kiinni. Niinku, että koko ajan tarvii olla, oh my God. Niin sillä on niinku kissa, se Fuzz Aldrin, niin se, vittu, oliko se tehty tietokoneella? Siis mä olin katsominen siitä, kun se kissan niin lähikuvaa näytettiin ja se maiskutti jotenkin suusta, niin vittu, oliko tää CG:nä tehty? Eikö se niin nykyään pysty niin tekemään niin edes vittu kuvaan kissaa saata? Ne ei niin malta sen olla paikallaan, että vittu pistä se kissa seisoon tonne ja vittu kuvataan sitä, katsotaan tekee se jonkun hyvän ilmeen tässä. Niin vittu, ei, se on täysin mahdotonta tehdä nykyään niin ilmeisesti vittu. Ja siis CGIstä puheen ollen, sinänsä nämä on ihan hienoja kuvia tässä, niin kuin nämä avaruuskuvat ja nämä megastructure-kuvat, kun ehkä mä menen vähän asioita edellä, niin, mutta niin kuin, vittu, minkä takia pitää olla niin kuin, siis kun auto ajaa, niin miksi siellä takaa ajo siellä niinku siellä vittu Aspenissa tai jossain, niin nämä on ihan selvästi tehty CG:inä nämä autotaka-ajot niinku. Joo, mä ymmärrän se, että niinku, ei voi tehdä niinku siellä kuu siellä taustalla, niin sä et voi oikeasti tehdä sitä, mutta niinku se on justiin tämmöistä niinku nykyajan paska filmin tekoa, että niinku sen sijaan kun ennen tehtiin niinku siis okei, kuvataan oikeasti tää ja lisätään sinne CG:inä sen, vittu se kuu taivaalla. Me kuvataan oikeasti niinku fyysinen taka-ajo tässä, mutta niinku tässä on ilmeisesti päätetty, että okei, ei meidän kannata, koska meillä on niin paljon sitä CG:itä siinä, niin miksei me vaan tehdä niinku koko taka-ajoa CG:inä. Sitten kuvataan nämä lähikuvat, kun joku ajaa siinä tällä ja kuvataan nämä, ne kuvataan studiossa sitten ja yksi jätkä ampuu sieltä tällä. Niin. Kuvataan kaikki turvallisesti studiosta. Ja mikä vittu siinäkin on? Patrick Wilson menee satana sinne observatorioon siinä alussa. Niin se on ihan selvästi kuvattu studiossa, kun se ajaa moottoripyörällä siihen niin pihaan. Niin ne ei voinut edes mennä sinne vittu observatorion niin edustalle kuvaan. Niin. Joo, mä ymmärrän, että tää on independent-elokuva. Tää on tehty niin vittu Kanadassa, missä ei ikinä kuvattukaan. Varmaan jossain vittu Pekingissä kuvattu jossain studioilla tällä. Joo, niiden on vaan ollut niinku paljon helpompaa, että kuvataan tääkin nyt vaan tällä studiolla, koska niinku muuten meidän pitäisi mennä ihan eri paikkaan ja sitten niinku ihan vaan tätä muutamaa otosta varten, mutta niinku, that's my point. Se mun pointti on se, että tää on vitun laiskaa elokuvan tekoa. Niin kun voidaan tehdä studiossa, niin se ei tarkoita sitä, että se on niinku parempi tehdä studiossa, vaan jos se nyt sopii, se on vitun tuotantoaikataulu, ja se sopii niinku vitun filmi, se sopii sulle niinku paremmin, niin vittu, se ei sopi niinku, näin niinku mulle katsojalle, se ei sovi mulle paremmin. Mä näen ihan selvästi, että te ette ole viittinyt mennä niinku oikeasti pihalle kuvaa. Tässä ei varmaan yhtäkään kohtausta ollut kuvattu pihalla, niinku, voi vittu, mikä siinäkin on, satan. Se on niinku, on mukavaa, tiiäksä, vietetään tämmönen 8 tunnin kuvauspäivä ja sitten siinä niinku näyttelijät sitten ottaa kahvia ja syö voileipiä siinä, niin juttelee niitä näitä, niin se on kyllä mukavaa, kun me voidaan kaikki kuvata studiossa tällä. Mutta let me tell you something, vitun filmi, se ei näytä hyvältä, saatana, perkele, se ei näytä oikealta, se näyttää vitun kliiniseltä ja muoviselta ja siis keinotekoiselta. Vittu, katsos mä tässä videopeliä vai vittu, katsos mä niinku vakavasti otettavaa science fiction.
Tämä väite vakavasti otettava science fiction elokuva ja Moonfall, nämä sanat eivät mahdu samaan lauseeseen. Ei sitten niinku vittu lekallakaan hakaten kyllä, ei sitten perkele. Sukkula on valmiina, kaikki lähtee vittuun, Patrick Wilson ja Halle Berry, ei vitsi, me keksittiin justiin se, että niin kuin sanoi tämä John Bradley, että kun se kuu tulee tänne, niin sen painovoima on niin, tai vetovoima on niin suuri, että silti, että vaikka, niin se oli se se raketissa oli moottori yllättäen rikki, niin sen takia ne muut lähti vittuun sieltä, se unoni se. Että me pärjätään vaan niinku 2 moottorilla, että niinku se kuun vetovoima jeesaa meitä. No niin, sitten ne pienellä porukalla laukaisee tämän raketin ja kyllä siellä samalla kun kuu tulee, se on aina hyvä tässä, tämän pitäisi leffan nimi olla Tappaja kuu, niin aina kuu niinku näyttää, se niinku tulee taivaalta niinku ikään kuin joku tämmöinen niinku pahan suova olio, niin kuu tulee taivaalta sitten päälle, alkaa nostaa sitä valtamerta. Ei säätänä, merikin nousee näillä ja sitten ei muuta kuin laukaisu sitten, raketti lähtee ilmaan. Näin. Ja sitten hetken aikaa katsojat pidättävät hengitystä, kun se nouseva vesi peittää sen alleen. Niin se vie sanoo tää veton Casey Houseman, eli John Bradley, we are underwater, niin kuin nouseva sukkila. Niin kuin, mä vähän epäilen, että tiedätkö, jos tommonen avaruussukkula kantoraketti, niin jos se pistetään yhtäkkiä niin kuin veden alle, niin ei se kyllä varmaan nouse siitä. Tietysti mä voin olla vähän tyhmä, että niin kuin, mä epäilen tämmöisiä, mutta niin kuin, kyllä se nousee. Tulee sankarimusiikki, sukkula lentää vittu meren alta tällä. Sitten ne tyypit, jotka katteli, ne on sillä, että voitto. Joo. Sitten tosiaan tämä uusioperhe, tämä Brian Harperin ex-vaimo ja sitten sen uusi miesystävä ja sen pari lasta, niin ne on mennyt sinne Aspenin sinne vuorille tällä ja piiloon tätä maahan törmäävää vuorta. Ja sitten taas, oi saatana, tappaja kuu tulee, se tulee sieltä vuorien takaa. Siis tää kuun, nämä niinku mittasuhteet on jotenkin kummalliset se, että niinku, jos se on oikeasti... Jos se on niin iso, että se niinku nousee sitä vuorien takana, eikö se olisi näkynyt niinku, tiedätkö, jo niinku, aikaa sitten näin? Ja niinku, jotenkin tämä niinku, kuun vetovoima niinku, alkaa vaikuttaa vasta silloin, kun se kuu näkyy. Mitä jos on pilvistä, niin ei se ei varmaan vaikuta silloin, mutta niinku, kuun vetovoima tulee sinne Aspenille ja sitten se yksi hoksaa, että en saa happea tällä, niin kato se vetovoima vetää hapenkin tonne niin kuin avaruuteen sitten. No ei mitään, ei muuta kuin sukellusvälinekauppaa vai mikä se on, niin mikä vittu takia vuoristossa on semmonen, mutta kuitenkin sieltä ne saa niin kuin lisää happea sitten, että se on niin elintärkeää, että kaikilla on happipullot tämän tilapäisen happikadon takia. Niin kuin, miksi tämä on vaan paikallinen ongelma? Eikö tämä niinku ongelma niinku, koskisi niinku ihan koko puolta maapallosta? Niinku, happi on yhtäkkiä lähtenyt vittuun. Se on ilmeisesti tietyissä kohdissa vaan siellä vuoristolla se happi on kadonnut johonkin. Sitten tulee hieno kohtaus, kun painovoima tulee sieltä, tappaja kuu nousee taivaalla ja sitten sieltä ne kaksikko, kun nämä taas sekoittuu muusiksi mun päässä, mutta ne pakenee sieltä jotain, ne juoksee hidasti, jotta ne tajuaa, että jee, painovoima on hyvä, ne pystyy hyppään sitä sillan yli tällainen, ja taas tulee sankarimusiikki. Mä olin sellainen, että nauroin taas ääneen ja tää on typerä elokuva. No, sitten huippu on siellä, kun ne menee tää Patrick Wilson, Halle Berry ja John Bradley, ne on siellä sukkulassa, se pääsi maan pinnalta pois ja menee kohti kuuta ja sitten ne ei satana, siellä on kuussa jotain tapahtuu ja siellä se nanobottiparvi niinku tekee niinku reijän sinne kuuhun, tiedätkö, ja näin. No ne lentää siitä kuun reijästä sisään sitten ja sitten niinku tulee jännittävä kohtaus, missä ne pääseekin sieltä jostain putkea pitkin niin kuin se kuun keskiö ja sieltä paljastuu, kun se on hirveä megastruksule, se on iso niin kuin semmoinen teräksestä tehty ja näin. Ja siellä sitten ihaillaan näitä. Ja itse asiassa vähän tuli mieleen toi Star Trek The Motion Picture, se kun ne menee sinne Voyagerin sisään, niin se on semmoinen. Mutta toki se näyttää, vaikka se on tehty 79, niin se näyttää paljon paremmalta kuin tää. Niin kuin. Ei siinä mitään.
niin kuin sanottu, siis kaikki kunnia heille, jotka on tehnyt näitä tietokonegrafiikoita, tiedätkö, ne on hyvin tehtyjä ja ne on näyttäviä sinänsä, mutta niin kuin se on semmoista, niin kuin, se ei niin kuin impress me, niin kuin, tiedätkö, mä en jaksa niin kuin innostua tämmöisistä niin kuin CGI-luomuksista sillä lailla, että niin kuin mun mielestä ne on paljon hienompia, ne tiedätkö, ne 7-9 vuoden Star Trek The Motion Picture, ne pianoismallilla tehty, ne on paljon orgaanisemman näköinen, niin tietysti mä oon vähän vanhempi kyllä, että niin kuin mä katson ehkä elokuvia vähän sillä lailla eri silmään, kun ehkä saattaisi nykyajan vesseli katsoa. Ehkä se voisi olla sillä lailla, että no ei vittu nää Star Trekin ihan paskaa, tää Moonfall on vittu täyttä rautaa, niin ehkä se voi olla niinkin sitten, mutta niin kuin minun makuun, niin nämä näyttää niin kuin ihan vitun kliiniseltä ja näin. Joo. Käy ilmi, että siellä on semmoinen tekoäly sitten, mikä imasee sit Patrick Wilsonin sinne ja sitten se pitää puhuttelun silloin. Ja vittu kuvittele kliseisin vittu alien kohtaaminen ja pistä se tähän elokuvaan, niin that's it. Totta kai se niin kuin esittäytyy hänen poikanaan sitten tämä tekoäly, kun miltä se oli pienenä sitten se poika ja sitten se selittää. Malauta, siinä tulee joku 2 minuutin semmoinen ekspositio, että hei, me olemme rotu niin kuin 100 miljardin vuoden päästä tai jotain semmoista. Meillä oli kukoistava sivilisaatio. Asutimme planeetat jene. Ja sitten ketä siellä nähdään? No siellä on tietysti semmoinen musta nainen ja semmoinen intialainen tyttö sitten. Ne on ihan maan ihmisten näköisiä, niin kuin tiedätkö, että kuinka ollakaan. Niin kuin, että se selittää ihan kaiken juurtajakseen siitä, että nanobotteja niitä käytti jotain niin kuin työkaluna siinä ja sitten se meni jostain syystä sitten se AI tuli hulluksi ja alkoi sitten tappaa niitä ja tuhos koko vitun sivilisaatio ja nyt sitten he ottivat siemenet siitä ja tulivat sitten tähän kaukaiseen kolkkaan tänne meidän tellukselle ja istuttivat siemenet ja tämä hyvä tekoäly sitten rakensi tämän megastruktuurin siihen niin kuin kuuksi vähän niin kuin suojelemaan sitten maapallon ihmisiä siinä. Joo, mä spoilaan tässä nyt koko elokuvan kyllä, jos sitä niin kuin mietit siinä sitten, että niin kuin, kiitti kun spoilasit. Joo. Tässä ei niin kuin mitään, niin kuin, tiedätkö, ei minkäännäköisiä nyansseja, ei mitään niin kuin jätetä niin kuin arvoitukselliseksi, ei mitään. Kaikki selitellään, pureskillaan valmiiksi sinulle ja syötetään kuin pikkulapselle sitten. Niin kuin ei mitään niin kuin mysteeriä, ei mitään istutusta, mitään, mikä joku voisi hoksata. Niin kuin esimerkiksi, tiedätkö, mä mietin semmoista, kun mä kattelin tuossa, kun siinä niin kuin näytetään heti alussa tämä nanobottiparvi, tiedätkö, että pitäisikö se näyttää siinä edes alussa? Niin kuin, mitä jos se olisi vain joku musta pilvi, mikä ympäröi ja sitten on niin kuin, leikattu niin kuin seuraavaan kohtaukseen, että niin kuin, ne laskeutuu sinne palloon. Ei, sukkulalla laskeutuu. Ei, siis tässä ei mitään, tämä ei yritäkään tehdä mitään semmoista. Voisiko se olla niin, että se hyvis tekoäly sitten niin olisi siellä sanonut vaikka sille sitten Patrick Wilson, että hei, että me ollaan perustettu tämä ja nyt sitten tämä paha tekoäly nanobottiparvi löysi sen meidät nyt täältä ja se tuhoaa tämän koko planeetan, meidän megastruktuuri ja ajaa tämän vielä niin kuin päin maapalloa sitten tämän kuun, että kaikki varmasti kuolee. Niin voisiko siellä olla joku semmoinen istutus, että niin kuin, me emme tiedä kuka tätä parvea ohjaa. Niin kuin, siis vähän niin kuin semmoinen, tiedätkö, jotain jätetään niin kuin, tiedätkö, vielä niin kuin yllätykseksi siihen. Ja sitten niin kuin tulisi vaikka ihan mitä vaan joku jättirobotti tai joku megamonsteri tai joku semmoinen. En mä tiedä. Tämä ei tee mitään. Tämä kaikki selittää koko ajan, mitä he tulevat tekemään, mitä he nyt tekee, ja niin tapahtuu. Tässä ei ole mitään jännitettä, mikään ei tunnu miltään, mä aina toistelen tätä, mutta semmosia nämä nykyajan elokuvat on kyllä. Mikään ei tunnu miltään, millään ei ole mitään painoarvoa. Sen kun vaan niin mustutat popcornia tai vittu, räplää vaikka puhelinta samalla, niin kyllä sä pysyt ihan hyvin kärryillä tässä. Niin tässä ei mitään, tämä ei yritä rakentaa mitään niin jännitettä, ei mitään tyyliä ole, niin siis semmoista niin kuin, tiedätkö, niin kuin, sitäkin mä oon aina puhunut, tiedätkö, niin kuin istutus, kiihdyttäminen ja payoff, tiedätkö, niin kuin, se tekee mielenkiintoiseksi elokuvan. Ja siis niin kuin Ronald Emmerich on osannut tehdä tämän joskus aikaisemmin, esimerkiksi Independence Dayssä. Mun mielestä siinä on hyvää niin kuin tunnelman luontia ja hyvä payoff, kun nämä alienit saapuu ja sitten sitä
rakennetaan sitä jännitystä, kunnes sitten tulee se H-hetki ja ne alienit hyökkää. Se on niinku hyvää elokuvan kerrontaa. Tässä ei ole mitään. Tässä ei niinku alkeellisintakaan asiaa semmosesta. Ihan niinku katsois, kun joku pelaa jotain peliä. Niin se on ehkä lähin niinku semmoinen vertailukohta tähän saastaan kyllä. Vittu, joo, sitten tietysti niinku tää alien sivilisaatio, joka on niinku tosiaan ne on niinku miljardia vuotta teknisesti edellä ja se vittu Donald Sutherlandin esittämä professori, en muista se haamon nime, se sanookin, että he olivat valovuosia meitä edellä. Mutta ne ei ole keksinyt tätä ihmisten keksimää EMP-pommia, millä se sitten justiin niinku Patrick Wilson sanoi, että meidän pitää houkutella se mukaamme sieltä pois megastruktuurista, jotta me voidaan käyttää tätä meidän superhienoa EMP-pommia. Ja sitten siihen tulee toimintahäiriö ja totta kai sitten tää joutuu tää John Bradley uhraamaan itsensä sitten se pommi räjähtää. Mutta ennen sitä meillä on vielä jännitettä siinä, että kun ne armeijan äijät on siinä, että niinku, no niin, hei meidän nyt kuu on niinku just päällä, niinku se on ihan just osumassa, niin nyt me laukastaan nämä ydinpommit. Jotta en mä tiedä miten ne kuvittelee saavuttamalla edelleenkään. Ja sitten siinä on se tämän Halleberyn ex-mies, kun on kääntämässä ne kenraalit siinä sitten avainta, että se laukaisee ne aseet. Niin sitten se, ei, minä luotan vaimooni tai jotain, sano näin ja ne ei laukaise niitä aseita. Niin kuin, who cares? Niin kuin, mitä sillä olisi ollut väliä? Ne olisi vittu kuitenkin ne ohjukset olisi osunut siihen kuuhuin, mikä ilmeisesti nyt ei sitten törmääkään kato maapallolle. Siis tää on ihan täynnä vittu tämmöstä hevon paskaa niinku tämmöstä niinku niin vittu imelää ja ennalta arvattavaa dialogia kanssa, että siis kaikki kohtaukset lasten kanssa, mitä tässä on valitettavasti paljonkin, niin ne on ihan vittu, siis niin vittu naivia, siis niinku kaikki ihmisten välinen kommunikaatio on niin vittu oppikirja esimerkkejä, tiiäksä, että filmeistä, mitä sä oot nähnyt miljoona kertaa, niinku, sarjoista, niinku. Tää on ihan niinku vittu, tää ei kelputtaisi varmaan edes niinku Netflix-sarjaan tämmöstä tarinankerrontaa kyllä. Tai no kyllä varmaan kelpuutettaisiin kyllä. Ei tässä ole tarinankerrontaa. Se on just niin kuin, vittu voisin kuvitella, että nykyään voi AI tehdä ihan hyvin ja vielä paljon parempia niin kuin, tämmöisiä niin kuin repliikkejä tällä. Ja seuraavaksi tapahtuu näin. Joo. No, kaikki hyvin sitten EMP-pommi possahtaa näin ja totta kai niin kuin se räjähtää se ilkeä musta nanobottiparvi siitä sitten ja jostain syystä sitten kaikki korjaantuu normaaliksi. Sitten kuu palaa takaisin radalle ja en mä tiedä kuinka monta miljardia ihmistä on kuollut, nimittäin siellä on vittu ihan isoja paloja satanut maapallo täyteen ja Jumalan kautta siellä niinkin paljon, että vittu suurista kaupungeista on pilvenpiirtäjät lentänyt sinne Aspeniin tai Rocky Mountainsiin, sinne vuoristoon tällä. Ja sen tulee hauska juttu, kun ne sitten tulee laskeutua sillä sukkulalla sitten. Ja, niin se killi. Niin, jostain syystä matkapuhelimekin toimii kaiken tämän jälkeen, niin kuin kaiken tämän massiivisen tuhon jälkeen, niin no ei ainakaan niin kuin, puhelinverkko mennyt rikki, sähköverkko ei ole mennyt rikki, mitään ei oikeastaan tapahtunut, ihan vitusti on vaan niin kuin, tuhoutunut rakennuksia, millä ei ole ilmeisesti mitään merkitystä. Niin kuin. Ja kaikki ne oli varmaan tyhjiä kyllä, kaikki oli lähtenyt johonkin maaseudulle pakuun näin. Niin Halleberg laskeutuu sinne ja Patrick Wilson laskeutuu sillä sukkulalla ja sitten tämä Killi sanoo sitten, että ai, oletteko te Chrysler Buildingillä? Minä luulin, että Chrysler Building oli New Yorkissa. Sitten näytetään se Halleberg, ei ole enää. Tai jotain tällainen. Se Chrysler Building on niinku siellä lumihangessa siellä vuoristolla tälle. No oikein hauskaa varmaan niin tuhansien miljardien vauriot on tehty ja varmaan kuoli niin kuin, tässäkin Chrysler Buildingissa varmaan kuoli niin kuin, satoja ihmisiä, ehkä. Ei. Joo. Edelleen, millään ei ole mitään painoarvoa, millään ei ole mitään jännitettä, millään ei ole mitään merkitystä, se on ihan niin kuin, yhtä kaikki, ihan samaa kaikki. Sama sen väliä, mitä tapahtuu. Kaikki menee. Sitten vielä se loppu. Jesus fucking Christ. Niin kuin mä sanoin, niin tässä elokuvassa ei kukaan kuole. Ei kukaan kuole. Ja nyt sä sanot, että hei Willy, sä sanoit äsken, että vittu, se kuoli tää John Houseman, John Bradleyn esittämä jätkä, kun se uhrasi itseensä, kun se räjähti. Sen piti uhrata itseensä, se pommi räjähti.
teknisesti kyllä kuole. Mutta meille tulee vielä semmoinen epilogi tässä sitten, että näytetään, että tämä megastruktuurin AI sitten on plim, se on siellä valkoisessa huoneessa siellä hengailee tällä näin. Ja sitten plim, yhtäkkiä tämä John Bradley-hahmo ilmestyy sinne. Mitä? Ja taas se alkaa lässyttää heti vittu sarkastista dialogia, tämmöistä niin kuin hupsua dialogia tällä. Mitä tämä tarkoittaa näin? Ja totta kai se rakkaan ihminen, oma vanha äiti siellä sitten puhuu niin kuin sille, tekoäly puhuu sen hahmona sitten, että no, me kloonasimme juuri ennen kuin räjähdit paskaksi, niin kloonasimme sinut tänne meidän tietokoneen muistiin, että nyt sitten olet yksi meistä ja pääset sitten, olet osa kuuta. Ja sitten se sanoo tietysti, cool, niin kuin tällainen. Kun vittu silläkään ei ole mitään merkitystä. Näin. Olet osa kuuta ja nyt meillä on tehtävää paljon. Ai mitä vai? Aloitetaan. Ja sitten boom, lopputekstit. Eli oikeasti nämä runkkarit kuvittelivat, että tälle tulee vielä jatkoosa. Että niinku ilmeisesti, mitä siinä olisi tapahtunut sitten, että Moon Build tai joku semmoinen teksti, että no, nyt tää alkaa niinku, tiedätkö, niinku, nyt vasta alkaa tapahtua, niinku, vittu. Ai niin, ja se kissakin oli vielä kloonattu sinne. Siis vittu, se kissakin oli vielä kloonattu sinne. En taju. Ei. No okei. Mä annan, tiedätkö, propsit siitä. Mä annan plussaa siitä, että on lähdetty tekemään näinkin, tiedätkö, tänäkin vuosikymmenellä vielä. Itse asiassa tämän piti tulla jo 2021. Tämä teko aloitettiin 2019. Niin, mutta covid oli siinä välissä, niin ne lykkäsi sitä vuodella. Niin, mutta sitä mä arvostan, että on tehty vielä nykypäivänä niin siis ison budjetin elokuva ja tämmöinen aika villi idea ja siis semmoinen, tämä ei ole mikään niin kuin IP-hen perustu, tämä ei perustu mihinkään sarjakuvaan tai kirjaan tai mihinkään, mutta on lähdetty tekemään ihan tämmöinen originaali idea elokuva kalliilla rahalla. Annetaan siitä plussaa kyllä, siis arvostan tämmöistä urheutta kyllä siitä. Ja edelleen arvostan niitä, siis osa näistä CGI-kuvista on aika hienoja kyllä, niin kuin, siis omassa lajissaan kyllä. Mutta niin kuin muuten siis käsikirjoituksella, siis tää on ihan avutonta paskaa, tää on ihan luokatonta paskaa, tää on dialogia ihan hevon paskaa, tapahtumat on niin järjettömiä, että niin kuin, niillä ei voi mitään muuta kuin nauraa. Ja tästä päästään siihen pointtiin, että kyllä mä tykkäsin katsella tän uudestaan. Siis tää on tosi viihdyttävä elokuva siinä mielessä, kun tykkää paskoista elokuvista. Siis mä olin koko ajan niin kuin itsekseni kattelin tuossa, niin ei vittu, miksi tätä? Mä olisin varmaan tosi rasittava, tiiäksä, että niin kuin seuraa katsella siis niin kuin henkilölle, joka ei tykkää siitä, että niin kuin joku niin kuin järkeilee elokuvaa, vaan haluaa vaan niin kuin nauttia siitä niin kuin visuaalista tällään niin kuin, ja toinen siinä vieressä. Niin kuin, ei vittu, miten se tekee tollain? Siis tässä saa koko ajan tehdä sitä, että okei, miksi ne tekee näin, miksi ne niin kuin menee tuolla, miksi ei sanonut tuota. Ja miksi esimerkiksi nämä NASAn tyypit, ne on ilmeisesti tiennyt tästä niin kuin, sitten heti niin kuin ensimmäisen kuulennon aikana. Okei, mitä väliä tällä on, että ne on tiennyt? Niin, silti ne kaikki on tosi yllättyneitä siitä, että näin tapahtuu. Mikä siinä oli pointti, että se piti niin kuin lisätä siihen, että okei, tää on vähän tämmöinen conspiracy ollut. Niin kuin. Siis se on vaan niin kuin päälle liimattu, koska yleensä tämmöisessä filmissä pitää olla tämmöinen jännä conspiracy. Siis tällä ei ole mitään merkitystä. Mikä se EMP-pommi? Mitä tarkoitusta varten se on alun perin rakennettu, jos ei tätä tarkoitusta varten? Mistä ne tiesi, että se vaikuttaa sinne? Ja tää vitun alien-rotu tosiaan, mikä on miljardin vuotta aikaansa meitä edellä, ne ei ole keksinyt tämmöistä niin kuin EMP-pommia. Niin kuin, siis EMP, mikä tapahtuu niin kuin ydinräjähdyksen sivutuotteena, niille ei tullut mieleen tämmöinen asia, niin kuin, ei varmaankaan, kun se on niin vitun rauheisa ja harmonista, niin kuin, ne ei keksinyt tämmöistä. Vaikka niillä on kuitenkin niin kuin, ihan vitusti niin kuin näitä sota-aluksia, ne on puhunut, se oli niin kuin, tiedätkö, se koko satanan megastruktuuri oli täynnä kaikkea niin kuin avaruushävittäjä ja tämmöisiä. Niin kuin näin. Ehkä se olisi jatkunut justiin se Moonfall 2 sitten siitä, vähän niin kuin ID4, tiedätkö, että ne on ottanut sen kuun haltuun ja tekee yhteistyötä tämän tekoälyn kanssa ja sitten tulee justiin se seuraava viton aalto näitä nanobotteja, niin kuin, vähän niin kuin ID4 ja siis se oli kans ihan, siis se oli ihan vitu yhtä anaalista kuin tää, mutta niin kuin, tää oli vähän hauskempi kyllä, tää on ehkä vähän reippaampi kuin se ID4 2.
Ehkä pitäisi katsoa nämä molemmat peräkanaa ja sitten tehdä arvio. En mä ala tekemään sitä kyllä. Sanonpa sen, että jos olet huonojen elokuvien ystävä, tykkäät kaikista epäloogisuuksia, tykkäät puida niitä kavereiden kanssa kaljalla keskustella tämmöisistä typeristä elokuvista, niin tää on just hyvä elokuva semmoiseen tarkoitukseen. Kyllä tästä riittää tosi paljon puhuttavaa. Mä oon ihan varmaan, unohdin varmaan niin kuin, tiedätkö, puolet kaikista typeristä jutuista, mitä tässä elokuvasta oli. Jos tää kuulostaa sun mielestä hauskalta, niin kato ihmeessä, mutta siis en mä kyllä niin kuin, jos et sä saa kiksejä tämmöisestä niin kuin elokuva-analysoinnista, niin ei silloin kannata kyllä katsoa kyllä. Tai sitten katsoo vaan ja räpeltää jotain puhelinta siinä samalla kyllä. Joo. Mutta hei, nyt kerro, onko sä nähnyt Moonfallia ja aiotko sä katsoa sitä tämän jälkeen kyllä. Sitten paina tykkää ja tilaa kanavaa. Kiitoksia, että jaksoit katsella. Se on moro ja seuraavaa paskasaavia sitten haistele.